No niin, muistoja. Mitä sä oot? Niin, kun olen 2 vuotta sitten tänä päivän kirjoittanut, että monen vuoden tutkimustulokset on tässä. Miehet on perseistä kaikki. Myöskin TV-ero. No tää on 2 vuotta sitten. No sitten vuosi sitten tänä päivän olen kirjoittanut, että voi voi, kun Pasi on ihana, hän ikkettää. Ja mä en tiedä, että tää ei liity mihinkään nyt näihin päiviin, mutta minä olen kirjoittanut jossain kohtaa, että kaikki naiset voitte mennä niitten horoinenne kanssa ihan minne niin pitkälle kuin pippuri kasvaa, olette kaikki täysin perseestä. Ai. Niin, jostain löytyy sellainen päivitys. Niin, vuodessa on käynyt jotain, en tiedä mitä. Sitten jossain on sellainen päivitys. Teillä on vain yksi asia, mikä minua kiinnostaa. Kaikki muut asiat voitte tunkea sinne alimpaan vessan pyttyyn. Miten se muuttuu nämä mielipiteet? En tiedä, koska minusta oli niin hauskaa, kun tämä oli saman päivän, että vuodessa voi näköjään mielipiteet vaihtuu aika radikaalisti. Että vuosi, niin 2 vuotta sitten kaikki miehet on niin perseestä, sitten on niin ihanaa vittu vuoden päästä. Onko vielä? On. Oli haikea mieli nyt, kun ei olla enää kauhea liikenteen suhina ja rapina kuuluu. Mä haluun sinne rauhaan. Millä me päästään sinne rauhaan? Huomenna on torttua. Niin, se on kaupan torttua. Mä haluun luomua. Se on varmaan ihan hyvää torttua. Tuli vaan mieleen, pitäisiköhän tehdä niistä osasta koostetut helvetin halpaa jauhelihaa. Sano nyt. Näet, mitä tuli. Hei, mitä? 12 voltin valaistusjärjestelmä tonne komeroon. Sitten pitäisi jostain löytää 12 voltin niin kuin auto kahvinkeitin, ei verkkokauppa.comista. Just meinasin ehdottaa, että sieltä kannattaa. Ei sieltä enää osteta, ei vittu edes sentillä osteta sieltä liikkeestä mitään. Arvaas mitä minä tarvisin, kun minä olisin neuvoa joltain menemällä. No. Sen blenderin. Tiedätkö mitä, kun siinä on se ongelma? Eikö voi sähköporakoneeseen laittaa jonkun teränpyöriä ja sillä vedät menemään? Niitä on 50 euron hintaisista 400 euron hintaisiin. Just tämän isomman 1,5 litran kannun, kerta millä alle litran kannulla näitä pitää. Ja ihan sen takia vaan ostaa. Katos paljon tulee täyteen. Voidaan me nyt sanoa, että me ollaan se 3,5 tonnia ajettu sitten 2 viikossa. Niin voisit siellä katsoa mulla vaikka verkkokauppa.comista. En katso sieltä enää ikinä mitään. No on tässä gigantit. No mun mielestä sekin on perseestä. No jos voit. Pitää jostain ulkomaisesta verkkokaupasta lähteä. En mie sit luota niihin, ne haisee aina ihan palaneelle öljylle. Ai ulkomaiset tuotteet? Kyllä. Ja kauan, ne minun inhoittaa se hajusteon nenää. Etkö on muka huomannut? En. Kodinkonat haisee semmoselle vitun rasvalle. Semmoselle palaneelle, semmoselle inhoittamalle, semmoselle työmiehen koululle. Kuljetusvaseliini. Toivottavasti se nyt se varaaja toimii. Sekin on meinaa vähän epäilyttävästä paikasta. Se on Kärkkäiseltä. Kato, kun mä ajattelin. Ja kun toi varaaja maksoi itse asiassa, se on kai niitä halpa varaajia, niin mä vähän suhtaudun kyllä helvetin epäilevästi näihin halpoihin merkkeisiin. Se on kyllä sellainen homma, että kun sielläkin on hyviä tuotteita ihan halvalla, mitkä kestää. Hei, se mikroaaltouuni, se on gigantin roskiksesta tongittu. Se on toiminut oikeesti niin... Mitähän se olisi toiminut? On se ainakin 6 vuotta tai 7 vuotta roksottanut mulla siellä ylhäällä. Tosin jouduhan me sen yhden kerran korjaamaan siitä naamataulusta ne... Muistatko sen? Kun se pätki. Ja sulla on muuten ihan sama vika siinä. Sä tuut huomaamaan viljonkaan ihan oikeesti, jos sun tarvii maitoa lämmittää, niin 20 sekuntia ja siihen. Ai, säteilyy. Ei siitä mitään säteilyä. Ei tietenkään.
No hei, nyt sitten kun mennään tonne, niin muistat sitten Sarille sanoa, että ei mikropullia eikä mitään. Siinä on ensinnäkin se mikrossa on se vittumainen puoli, jos se pakastat. Siinä laitat sen vitun vauvaruuan sinne, kaikki äiti tietää tämän probleeman. Ja se on se sulaa, se on puoliksi jäässä, puoliksi ihan vitun kylmä. Ja sitten sama, jos sun pitää kyttää siinä kokeilla. Se on teidän ongelma, jos te ette osaa sitä mikroa käyttää. Te laitatte silloin tietysti sulatukselle sen ja te annatte sen pyöriä siinä 15 minuuttia. Se on kuule ihan, mutta sitten kun laitat kattilan siihen vettä ja laitat sen purkin tai minkä se onkaan vesihauteeseen ja hiljalleen, siitä tulee ihan erilaista. Niinhän siitä tulee, se on ihan terve, mutta siinä on enemmän hommaa. Ai, laittaa vettä kattilaan ja se sinne. Ainakin kun se vie enemmän sähköä. Sori. Tiesitkö muuten, että vaihtosähkö muuten aiheuttaa sähköyliherkkyysreaktioita ihmisille? Ja tiesitkö sitten, kun sä laitat sen maitopullon? Mä laitan vittu. Tiedätkö, heti kun mennään kotiin, niin mä menen laittamaan ne sähköt poikki, ettei rupee naksumaan päässä. Ja sitten kun sä laitat sen maitopullon siihen, sit kun se joskus sitä... Sit se on niin täynnä, sit se räjähtää sinne ja... Niin, se et ikinä tiedä, se on joka kerta vittu erilainen kerta. Mikrossa on se vika, että jos sun lämmittää, sit se lämmittää sen seuraavasti. Niin se aina pitää, se pitää olla tarkkaan sen maijonkaan, että se ei pääse tulikylmäksi, kun se pitää olla kädenlämpöistä, huon kädenlämpöistä. Mm, kyllä. Ja se on tarkkaa puuhaa, niin mikronkaan se on ihan, niin sitten kun laitat vettä kattilaan, ja se on siinä vaiheessa valmis, kun se vähän poreilee. Se on paljon helpompi. Mutta ihan niitä mun mielestä voi ihminen tehdä sitten. Laitella sulatustehdolla ja jäähytellä ja ihmetellä sitten. Ja kato, vesihauteessa on se hyvä, että siellä voit välillä sekoittaa sit näin, kun se tulee niin äkkiä, kun se pinnan lämpenee nopeammin, niin se on ihan yhtä nopea. Mut kyllä minä varmaan tuun mikroa käyttämään, kun nyt yritin. On se joissain jutus ihan hyvä se mikro. Esi. Joku epäterveellinen eines pakkasesta sinne pyörimään. Niin, ja sit se on pakkasessa, sit se on siellä monta tuntia. Ja sitten kun lämmität rasvaa mikrossa, tiedätkö mitä se käy? Jos leivot jotain, kun vituttaa kaikkeen eniten. En mä tiedä. Se räjähtää sitten. No. Niin. Mut eihän sitä voi meidän Pasi tietää, kun Pasi on niin kova leipoma. Niin on. No onhan se nopea ja hyvä jossain tilanteessa, mutta me olin niin monta vuotta käyttämättä ja meidän nyt menettän omasta mielestä yhtään mitään muuta kuin säästin hermoja, niin. Mutta onhan mie sit nyt käyttänyt. Mikä se on se ilmiö, kun sä keität siellä vettä, esimerkiksi teevettä, ja sit sä laitat teepussin sinne, missä kuohahtaa? En minä tiedä, mikä ilmiö. Eikö se kuohaa ihan samalla tavalla missä tahansa keitetyskin mielessä? Ei, se silleen kuohaa. Siis kun sä laitat sen sen... No se on nyt se säteily. Se tekee, se on Tsernobyli vettä. Kun siinä just huomaa sen, että se epätasaisesti... Sullekin vettä. Kasvaa korva kitalakee. Hei, 4 kilometriä vielä, niin tulee 3500 kilometriä rippimittariin. Lähetään takas Lappiin. Mä vien sen Eurojackpotti, täytyy viedä tällä viikolla, niin jos tulee se rahe, niin ostetaan, voin sanoa mitä ostetaan. Muutoksia tulee maailmaan, joillekin dramaattisia muutoksia. Sitten ostetaan lentokone, laiva ja... Tiedätkö sä muuten, mikä voitais lähteä tekemään, jos voitettais lotos? Kuuliks sä? Tää sit mulla 10 miljoonaa. Ai 3 miljoonan lottovoitosta? Ei, 79 miljoonaa lottovoitosta. No kyllä siitä voisi jo 10 miljoonaa. Mut tollanen pieni kevyt tämmönen maailmanympärysmatka. Me voitais saman tien mennä sitten Vegasissa vaikka silleen naimisiin ja näin. Ai joo. Täh. Ai jaa.
vai näinkö sitten? Niin mut laivalla mennään, kato maapallon ympäri. Siellä vaan niin ajattelet, että mennään sit vaan naimisiin. Multa ei niin kysytä mitään. Mennään sit kotukasta raahata. Oliks tosta nyt sit vedettävissä johtopäätös, että ei oo mitään saunaa? Mitä? Siellähän oot sanonut, että se henkilö on. Ei sit koskaan tiedä. Kun naiset ja miehet on perseestä. Ai joo. Kato, tiedätkö mitkä unohtuu ostaa nyt, kun mikä totesta? Pimpulat. Ne joudutaan lähteä hakemaan. Tää on muuten viimeinen pampula. Käyks mä ihan en soo sun rahoista hakee sulle parit pimpulat? Se on muuten itse asiassa se Rajamarketti vai mikä sen? Ei se ollut Rajamarketti, mikä sen nimi oli? No mut kuitenkin se iso K-kauppa Nuorgamissa, niin se on muuten aika selkeä kauppa. Siellä on kohtalaisen hyvin tavaraa. Kuka toi on? Joku morgesti, en tiedä kuka. Se oli kyllä hyvä. 18 euroa. Se oli vielä niin edullista. 2,36 euroa. Se oli aika halpaa. Jos täällä olisi niin kuin joka päivä kyllä kannattaisi syömässä. Täh? Jos täällä olisi samanlainen paikka, niin pitäisi käydä joka päivä syömässä. Säästää se rahaa. Ensi viikon perjantaina muuten mennään Kotkan kiinalaiseen syömään. Ai joo. Siellä on sellaisia friteerattuja pallerot erittäin terveellisiä. Palleroita. Me sanomme näille palleroiksi, mutta on siellä kastikkeet ja kaikkea. Otat semmoisen kuin 5 pientä ruoka-annosta, niin siinä on kaikkea, jos et. Oot se kiinalaisessa käynyt Suomessa. Niin sen saat maistella, kun ei sit ikinä tiedä, mistä sä tykkää. Mut mie tiedä, mistä mie tykkään, kun mä käyn sen. Me käytiin alaikäisenä jonkossa siellä Kallialla. Hyi. Kriminaalista toimintaa. Kamala juoppa. Saataiskohan myö täällä kahvia? En tiedä. Mennään tuossa. Jaa, täällä ei nyt sitten niinku pääse. Tähän on laitettu tällainen este, että täällä ei mustalaiset ajele. Millähän tästä nyt oikeasti pääsis niinku menemään? Mä en taas näe muuten yhtään mitään täällä. Missähän toi... Mitä nyt oikein... toimi? Ongelma on se, että kun ei tahdo nähdä, kun tää ei käänny tää keksintö ihan miten sattuu tästä. Menisiköhän se tästä näin? Ajattele 68 päivää joulua. Tää on melkein linkussa tää vehe. Niin. Olisit antanut. No kun ei päässyt nyt ton ympäri. Kysyt vaan sen, että saat sen säädyttää vaunua, se on kuulossa. Niin, mutta kun sitäkin pitäisi välille päästä rakentamaan. Niin. Sun pitää ostaa semmonen katos. Nyt me ollaan perille. Kur.